Hei, me olemme Annukka ja Tommi Suonpää, Harjavallan helluntaiseurakunnan pastori pariskunta. Tänään meillä on aiheena vapauttava anteeksi antamisen prosessi. Raamatussa meitä kehoitetaan antamaan anteeksi niin kuin Herra on antanut anteeksi meille. Kolossalaiskirjeessä sen 3. luvussa jakeessa 13 sanotaan, kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos jollakulla on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herra on antanut teille anteeksi, niin antakaa tekin. Koen sanoa sinulle, joka olet kipuillut sen kanssa, ettet kykene antamaan anteeksi sinua vastaan rikkoneelle. Tule tänään pääsemään askeleen lähemmäksi sitä. On mielenkiintoista, että Jumalan kehottaessa meitä ihmisiä antamaan sydämestään anteeksi Matteuksen evankeliumin luvun 18 jakeen 35 mukaan, hän ei pyydä enempää kuin minkä on itse valinnut ja tehnyt. Getsemanessa ja Golgatalla Jeesus kävi läpi sen, mitä hän oli antamassa anteeksi. Jumala tunsi ihmisen kaikki rikkomukset. Hän ei vain kohauttanut olkapäitään ja ajatellut, että antaa vanhojen asioiden olla. Jumala katsoi totuutta silmiin siitä, mikä ihmisen syntivelka ja tila oli. Hän koki kokonaisvaltaisesti sen tuskan ja kauhun tunteissaan ja kehossaan, mitä ihmisen synti sai aikaan. Ristillä hän rukoili, että Isä antaisi anteeksi. Jeesus antoi itsensä uhriksi, että meidät voidaan armahtaa. Jumalallinen anteeksiantamus koskettaa ajatuksia, tunteita ja valintaa. Anteeksianto edeltää unohtamista. Unohtaminen on kielteistä ja passiivista. Anteeksianto luovaa ja myönteistä. Se, joka vaatii, että ensin täytyy unohtaa, tekee loppukokeen läpäisemisestä kurssin pääsyvaatimuksen. Unohtaminen ei ole tulos, vaan keino. Ralph Luther on sanonut, vihollisen rakastaminen ei tarkoita sen liejun rakastamista, missä helmi lojuu, vaan sen helmen rakastamista, joka lojuu liejussa. Haluan sanoa sinulle, joka näet vain liejun, että se ei tarkoita, etteikö helmeä olisi lainkaan. Anteeksi antaminen voi olla joskus pitkäkin prosessi, kestää jopa vuosia. Ennen anteeksi antamista on tärkeää katsoa silmiin totuutta vääryydestä ja menetyksistä. Surra niitä, vasta sen jälkeen tehdä valinta anteeksi antamisesta ja päästää irti odotuksista saada jotain korvaukseksi. Sitten olemme anteeksi antamisen prosessin kohdassa, jossa annamme anteeksi. Ja tämän jälkeenkin asetamme rajoja sopivalle käyttäytymiselle ja odotamme aitoa yritystä muutokseen. Muistamme kuitenkin, että me teimme valinnan antaa anteeksi. Matteuksen evankeliumissa, sen luvussa 5, jakeissa 23 ja jakeeseen 25 alkuun on kirjoitettu näin. Jos siis tuot lahjasi alttarille ja siinä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen,
käy ensin sopimassa veljesi kanssa ja mene sitten uhraamaan lahjasi. Rikottuneet ihmissuhteet voivat haitata jumalasuhdetta. Ihmissuhdeongelmat tulisikin pyrkiä ratkaisemaan mahdollisimman pian, mikäli se on meistä kiinni. Anteeksi antaminen ei ole helppoa, mutta se on vapauttavaa. Jeesuksen keskeinen opetus on, että sovitaan kasvatusten asiat. Tämä on Jeesuksen opetus siitä, kuinka käsitellä haavoittumista ja toteuttaa anteeksiantoa. Jumala haluaa rohkaista sinua antamaan anteeksi, joka odotat anteeksi pyytämistä sinua loukanneelta. Lähesty sinä häntä ensin ja tulet näkemään teidän yhteyden löytyvän uudelleen. Anteeksianto on Uuden testamentin tekstiyhteydessä lähempänä meidän kielenkäyttömme sovintoa kuin rakkautta. Tutustuin vuosia sitten Anne Pylvänäiseen, joka oli ollut töissä tansanialaisessa päiväkodissa. Hän kertoi, että siellä jos lapsi löi toista lasta, päiväkodin täti meni sen lapsen luo, jota oli lyöty, ja sanoi, anna anteeksi. Meillä Suomessa vastaavassa tilanteessa uskoisin päiväkodin tädin menevän sen lapsen luo, joka on lyönyt, ja sanovan, pyydä anteeksi. Mielestäni tansanialaiset ovat lähempänä Raamatun mallia, ja sillä mallilla ei jää niin paljon anteeksi antamattomuutta. Varmasti on hyvä pyytää ja antaa anteeksi. Molemmat on tärkeitä. Roomalaiskirjeen luvussa 12 ja jakeessa 18 sanotaan, jos on mahdollista ja jos se teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien ihmisten kanssa. Paavalin kirjassa Efesolaisille sen luvussa 4 jakeessa 26 siellä on kirjoitettu, vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö. Älkää antako auringon laskea vihanne yli. Sana elämää kommentaariraamattu selittää tätä kohtaa seuraavasti. Raamatussa ei kielletä vihastumista, vaan painotetaan, että vihaa on osattava käsitellä oikein. Harkitsematon vihanpurkaus saattaa loukata toisia ja särkeä ihmissuhteita. Jos viha tukahdutetaan, se voi saada aikaan katkeruutta, joka tuhoaa ihmistä sisältäpäin. Paavali kehoittaa vihan heti sen noustua kohtaamaan sen tavalla, joka rakentaa. Älä anna päivän kulua päätökseensä ennen kuin jollain tapaa korjaat suhdettanne. Me teimme naimisiin mentyämme päätöksen, että emme mene nukkumaan riidoissa ennen kuin asiat on sovittu. Tätä on koeteltu, mutta Jumalan armosta se on pitänyt nämä yli 25 vuotta. Anteeksi pyytämistä ja antamista on kyllä tarvittu paljon, mutta se on vapauttavaa. Miten käytännössä voin antaa anteeksi? David Ausberger erittelee 3 asiaa. Ymmärrä toista, arvosta toista ja rakasta toista. Ymmärtäminen, arvostaminen ja rakastaminen ovat askelia kohti anteeksi antoa. Ennen kuin todellista anteeksi antoa voi tapahtua, kahden täytyy yhdessä muistaa aiheutettu kipu, yhdessä muistella aiheutunutta vahinkoa, yhdessä tunnustaa todellinen katumus ja yhdessä sopia unohtavansa. Toki on joitakin poikkeustilanteita, esimerkiksi insesti ja seksuaalinen hyväksikäyttö, jolloin on parempi, että luotettavan sielunhoitajan tai ammattiauttajan kanssa käy näitä asioita läpi.
Matteuksen evankeliumissa luvussa 18 jakeessa 15 on kirjoitettu: jos veljesi tekee syntiä, mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän kuulee sinua, olet voittanut veljesi takaisin. Sana elämän kommentaariraamattu selittää tästä raamatun kohdasta, että se koskee uskovaa synnin tekijää ja seurakuntaympäristöä. Joten sanoja ei voi suoraan soveltaa kaikkiin meitä vastaan rikkoneisiin. Ne eivät oikeuta myöskään tuhoisien juorujen levittämiseen tai seurakunnan koolle kutsumiseen. Niiden tarkoitus on sovitella erimielisyyksiä, jotta kristityt voisivat elää rauhassa keskenään. Kun joku rikkoo meitä vastaan, toimimme usein juuri päinvastoin kuin mitä Jeesus kehottaa. Käännymme pois ja alamme ehkä hautoa, kostoa tai puhua pahaa. Meidän tulisi ensin pyrkiä keskustelemaan kyseisen henkilön kanssa ja päättää antaa hänelle anteeksi, vaikka se tuntuisi vaikealta. Tällainen menettely luo hyvät mahdollisuudet välien korjaantumiselle. Roomalaiskirjeen luvussa 14 on kaksi yläotsikkoa: älä tuomitse veljeäsi ja älä loukkaa veljeäsi. Ja jakeessa 19 sanotaan: tavoitelkaamme sitä, mikä edistää rauhaa ja keskinäistä rakentumistanne. Miksi minun pitäisi antaa anteeksi? Miksi sitä ihmistä, joka on tehnyt minulle vääryyttä, ei pakoteta panemaan asioitaan kuntoon ja maksamaan synneistään? Miksei häntä rangaistaisi? Miksei hänen tarvitsisi kärsiä? Meidän sisällä on syvälle juurtunut usko, että jonkun on maksettava. Anteeksianto tuntuu liian helpolta. Vain harvat synnit voidaan korvata maksamalla. Korvaaminen on mahdotonta. Entä kosto? Kostaessasi sinusta tulee vihollisesi kaltainen. Vahingon tekeminen vie sinut vihollisesi alapuolelle. Vahingon kostaminen tuo sinut vain tasoihin. Anteeksi antaminen nostaa sinut kaiken yläpuolelle vapauteen. Antakoon tietoisuus siitä, että vaikeuksien kautta me kasvamme iloa, lohdutusta ja voimaa vaikeisiin vaiheisiin. Me kasvamme vaikeina aikoina, emme helppoina aikoina. Anna itsellesi mahdollisuus kasvuun, vaikka se tarkoittaa, ettet voi välttyä kasvukivuilta. Eräs henkilö vaikeutti joka päiväistä elämäämme usean vuoden ajan merkittävästi. Ja me oltiin henkisesti Tommin kanssa ihan poikki. Siinä meidän kivun keskellä mä näin sellaisen näyn, jossa tuo henkilö makasi verilammikossa. Ja mä sain näkyyni selityksen, että hänen oma sisäinen kipunsa laittaa hänet toimimaan hyvin narsistisesti meitä kohtaan. Uskommekin, että usein sopimattoman käytöksen takana on henkilön omia käsittelemättömiä elämän kipuja. Jeesuksen anteeksi antaminen ei ollut halpahintaista. Sekin perustui rakkauteen. Jeesus kärsi hirvittävää tuskaa syyttömänä, sovittain meidän syntimme ristin puulla. Ja hän on kaikessa meidän esimerkkimme. Jumalan rakkaus avaa tien vapauteen loukkauksista. Olemme nähneet tämän omassa elämässä ja monien toisten elämässä. On tärkeää antaa myös itselle anteeksi. Ja se vasta on vaikeaa. Mutta Raamattu lupaa, jos tunnustamme ja hylkäämme rikkomuksemme, saamme armon. Se on ihmeellinen lahja.
Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä tänäänkin. Valheen päälle ei voi rakentaa. Totuus vapauttaa. Raamattu opettaa Matteuksen evankeliumin luvussa 18 jakeessa 22, että meidän tulisi antaa anteeksi päivässä 70 kertaa 7. Eli elää jatkuvassa anteeksi antamisessa. Jumala on rakkaus. Hänessä on täydellinen anteeksiantamus. Tämän videon kautta olemme halunneet rohkaista sinua lähtemään anteeksi antamisen prosessiin. Ajattelemme, että se on ainoa tie vapauteen. Se on selkeästi Raamatusta nouseva malli. Lopetamme tämän videon kertomukseen rakkauden kyvystä yllättää ja nujertaa paha. Tilanne on kuvaus henkilöstä, joka eli jatkuvassa anteeksi antamuksessa. Kveekarien seuran jäsen May Haviland avasi eräänä iltana kotiinsa oven ja tyrmistyi nähdessään vantteran tummaihoisen miehen penkomassa hänen pöytälaatikoitaan. Hiljaa hän astui huoneeseen ja sulki oven perässään. Kuullessaan vaimean napsahduksen, murtovaras pyörähti ympäri pistooli kädessään. "Laske tuo kapistus," May sanoi. "Minä autan sinua. Sillä varmasti tarvitset jotakin, mitä minulla on enemmän kuin minä, jos sinun täytyy varastaa se." Mykistynyt murtovaras katseli, kun hän avasi salalokeron ja työnsi korunsa miehelle sanoen olevansa pahoillaan siitä, että mies tarvitsi jotain niin välttämättä. Yhtäkkiä tuo murtovaras pudotti aseensa ja pakeni, eikä ottanut mitään mukaansa. Seuraavana päivänä mein postilaatikossa oli nimetön lappunen, jossa luki: "Rouva, en ole tuntenut kuin vihan ja pelon. Niitä osaan käsitellä, mutta olin voimaton teidän ystävällisyytenne edessä." Kertoessaan tarinaa mei lisäsi: "Jopa aseet vaimenevat rakkauden edessä." Rukoillaan vielä tähän lopuksi. Ja sinä, joka et vielä tunne henkilökohtaisesti Jeesusta Herranasi, et ole antanut elämäsi hallintavaltaa Jeesukselle, tullut uskoon, tai mitä sanaa haluammekaan siitä käyttää, niin mä haluan rukoilla semmoisen rukouksen, että sinä voit tämän päätöksen tässä hetkessä tehdä. Koska Jeesuksen anteeksi antamus on täydellinen. Ja kun me lähestymme häntä, niin Raamattu lupaa, hän lähestyy meitä. Ja sen jälkeen mä rukoilen meidän kaikkien puolesta tässä elämän yhdessä vaikeimmassa asiassa, että voimme elää anteeksi antamuksessa, kuten May, josta äsken kerroin. Rakas Jeesus, anna mun kaikki syntini anteeksi ja tule minun elämääni Herraksi. Kiitos Jeesus, että mä saan siunata jokaista henkilöä. Sinä näet ystävän tässä videon äärellä. Sinä tiedät hänen tämänhetkisen elämänsä, hänen loukatuksi tulemisensa, hänen vaikeutensa. Jeesus, mä rukoilen, että ystäväni saa tässä hetkessä vastaanottaa sinun rakkautesi ja armosi ja anteeksi antamuksesi. Anna sen virrata niin, että ystäväni saa myös elää anteeksi antamuksessa. Kiitos Jeesus, että sinussa on kaikki, mitä hän tänään tarvitsee. Rukoilen, Jeesus, auta. Auta häntä, auta meitä. Auta, että voimme elää sinun yhteydessä, sinun läheisyydessä, sinun voimassasi. Kiitos, että tässä elämämme ehkä vaikeimmassa asiassa tulet meidän avuksemme ja rohkaiset meitä ottamaan oikeita askelia oikeaan suuntaan. Kiitos, että siunaat ystävääni.
Jeesuksen nimessä tätä pyydän. Aamen. Aamen. Ja hei vaan ja siunausta sinulle. Siunausta.